Hyvää iltapäivää. Nyt on luvassa videoesittely Skoda Roomster Scoutista, joka näkyy edessä. Olin tekemässä esittelyä täällä Uudenkaupungin Lepäisten hienolla paikalla. Tässä näkyy myöskin Roomster lisäksi sen merta hienosti. Siinä näkyy nyt auton komea takapää ja aavameri taustalla. Ja toiset kantiota. Ja aloitetaan sitten esittely tässä auton ulko-osista, eli tässä on etupaikalla samanlainen kuin Fabiassakin, eli tämmöinen hyvin dynaaminen ja sporttinen keula, missä on lisävastassa hankitut vähän paremmat ajovalot ja skoottipuskuri ynnä muuta. Siinä on kaikki. Sitten aloitetaan sisätiloista. Tässä on ovet hauskasti vähän erilaiset edessä ja takana. Etuosa vähän niinku tämmönen niinku driving room skulakiassa ja takaosa living room, eli edessä on tämmönen sporttisempi paikka, missä chillalla ja takana on mukava olohuone kaikille. Tämmöistä on edessä. Siinä on näitä sporttipenkit skootiverhoilulla kertaa 2. Ja siinä on myös DSG-vaihdekeppi, 3-puolen nahkaratti, mittaristoa, automatiimustainen säätimiä, radiota ja myöskin paikka kenttäpullolle. Näissä on ovissa on aika tilat ovitaskut, mihin on myöskin joku juomakin tuohon komeasti. Toispuolella on ihan vastavaiset ovessa. Sitten hanskaluokra 2-osainen ja alempi on jäähdytettävä. Tämmöisen näköinen. Ja se on valut ja kaikki. Sitten auton takaosaan päin. Kuten näkyy, täällä on 3 tilavaa paikkaa ja mennään tänne puolelle nähdään vähän paremmin. Eli tässä kun katsoo ylöspäin, tässä on tilava kattoikkuna. Tähän kattoikkunaan eteen jos haluaa. Normaalisti takanakin on penkissä kaikki säädöt. Penkki menee eteen tai taaksepäin. Plus seikana on säädetty myöskin aika hyvin. Ja hauttaessa keskipenkin, mikä tässä, niin saa alas. Sitten tulee käsinoja plus mukiteline. Tuossa on myöskin yksi mukiteline. Ja mukiteline tulee edessäkin myöskin tuossa vaihdekepin edessä oli 2 paikkaa myöskin. Tällaista ja nyt tuossa edessä näkyy merta. Edessä näkyy myöskin skoffereissa olevat noin metalliset polinpinnat plus edessä takana on skoutin matot ja etupenkissä tai etumatissa lukee Scout. Tällaista. Varsin tyylikästä. Sitten voidaan katsoa vähän takaluukkua, että kummassa sitten siellä on. Toi takapää aika tyykäs. Mulla on tässä mallissa, siinä on vasemmalla lukee Skoda ja oikein Roomster ja Scout. Ja tossa alhaalla on toi lista, niin se keskiluku alla on myöskin irrottava koukun paikka. Siinä on tavaratila. Kun huomaatte, että luukku aukeaa aika reippaasti. Eli tavara helppo ottaa sisään. Tässä on tila aika hyvin. Näitä penkkejä se yksitellen laittu eteenpäin. Tai kalistettua. Ja alhaalla on toi tähän malliin oleva ihan orkeassa kumimatto. Sitten kun katson penkkien monikäyttömahdollisuuksia. Siellä on muuten ihan sijoutsen tuolla. Eli kun otetaan takapenkki tai takaovi auki, niin nähdään. Siinä nyt takapenkki laittuna alas. Ja sisältä tarvitsisi myöskin laittaa ylös helposti. Tuossa vetämällä. Taikka se on kokonaan irti.
Ja sitten muodossa normaalisti ihan tuossa pintasta. Tämmönen.